Kuitu kotiin. Mistä aloittaisimme? Tuntuvatko tiedonsiirtotekniikat ja lyhenteet sekavilta? ADSL, VDSL, XDSL, kupari, kaapeli, kuitu, laajakaista, kaistanleveys, FTTC, FTTB, FTTH, seuraavan sukupolven yhteys. Seis! Oikeasti se on hyvin yksinkertaista. Sinulle tärkeintä ovat nopea nettiyhteys, jolla voit hetkessä lähettää ja vastaanottaa musiikkia, kuvia tai videoita. Halvat ääni- ja videopuhelut perheen ja ystävien kesken minne tahansa. Töiden tekeminen kotoa käsin yhtä helposti kuin toimistosta. Teräväpiirto-ohjelmien katselu tai TV-ohjelmien tallennus. Tilausvideoiden katselu. Verkkopelit ystävien kanssa. Tietojen välitön varmuuskopiointi ja niiden jakaminen perheen ja ystävien kanssa. Ja niin edelleen. Varmaa on, että kuitu kotiin tekniikka, FTTH, on kaikkein nopein ja luotettavin tapa käyttää internettiä. Entä muut ratkaisut? Mobiiliyhteydet ovat huomattavasti hitaampia kuin kuitu, etenkin silloin kun samalla alueella on useita käyttäjiä verkkoa jakamassa. Myös satelliittiyhteydet ovat huomattavasti FTTH:ta hitaampia. Niissä on viivettä, joka haittaa puhelinkeskusteluja ja muita interaktiivisia toimintoja. Muut kiinteät tekniikat, kuten ADSL, käyttävät yli 100 kertaa kuitua hitaampia metallijohtoja kodin ja verkkokeskuksen välillä. Teräväpiirtovideon lataaminen voi viedä yli tunnin, ja sekin vain jos kukaan muu perheestä ei käytä internettiä samaan aikaan. Oletko koskaan kuullut lastesi valittaneen tästä? Kuitu kotiin tuo äärimmäisen nopean optisen kuituyhteyden suoraan kotiisi, toimistoosi tai rakennukseesi. Miten? Koska optiset kuidut ovat joustavia hiuksen ohuita lasisäikeitä, jotka kuljettavat valoa. Olet ehkä kuullut valon nopeudesta. Aivan. Kuvittele, jos sinulla on kuitu kotona, saat ladattua elokuvan minuuteissa, vaikka lapsesi soittaisivat samaan aikaan videopuhelun mummolle. FTTH on tullut jäädäkseen, koska sen kapasiteetin laajennettavuus on käytännössä rajaton. Useat miljoonat Euroopan kodit ovat jo valinneet kuidun. Milloin sinä liityt mukaan?